Eli ryhmä 1 ja hoidon järjestäminen, kuka sieltä sitten tuleekin esittelemään teidän tuloksia, niin tervetuloa. Terve vaan kaikille. Haapasaaren Mirka ja tuosta ykkösryhmän tuloksia nyt sitten esittelen. Esittelen tässä tosiaan, en ollut ymmärtänyt PowerPointin tarvetta jo tässä kohtaa, niin esittelen tälleen suullisesti. Ja meillä tosiaan tämä hoidon järjestämisestä, näitä käypähoidon suosituksia käytiin läpi. Ja ensimmäinen täällä oli tällainen kuin, että päihdehuoltolain mukaan kunnan tehtävänä on järjestää päihdeongelmaisen ja hänen omaistensa riittävä ja asiallinen hoito. Käytiin tähän aika paljon tuossa aikaa, käytiin kaikkien kokemus siitä, miten siellä omalla alueella toteutuu, ja todettiin niin, että keskimääräinen ajatus sitä, että kun ykkönen oli tosiaan tämä paras vaihtoehto toteutuu kattavasti kaikissa edustetuissa hoitopaikoissa kaikkien asiakkaiden kohdalla, niin ja 5 huonoin, niin noin 3 tasolla. Ja sitten tämmöinen koottu vastaus, mitä tuossa käytiin, niin oli tämä suositus. Ja todettiin, että erot suurien ja pienien kaupunkien välillä on isot. Ja se, että mitenkä niin kuin siellä sitten pääsee pienemmillä paikoilla, niin on tietysti hyvin erilainen kuin se, miten taas suuremmilla paikkakunnilla, kun on enemmän myös tarjontaa näissä hoitopaikoissa ja erilaisia niin kuin vaihtoehtoja, niin vaikutti siihen, että toteutuuko tämä tai ei. Ja myös, että tätä, kun on kysymys, että pitäisikö suositusta noudattaa enemmän, niin todettiin, että kyllä pitäisi enemmän noudattaa, varsinkin tosiaan näissä, missä puhuttiin muun muassa siitä, että terveysneuvontapisteet saattavat olla niin kuin järjestetty ostopalveluna jostain paikkakunnalta, joka on hyvin kaukana oikeasti sieltä, missä tämä tarve sille niin kuin terveysneuvontapalvelulle esimerkiksi on, niin tämä oli yksi nouseva esimerkki, missä pitäisi enemmän noudattaa niin, että olisi järjestystä hoitoa ja myös tavallaan sitten niin kuin näitä muita palveluita lähellä asiakasta itseään. Tämä oli ykköskohta. Kakkoskohta oli tässä meillä, että hoidon tulee perustua hoitosuunnitelmaan, jossa määritellään hoidon tavoitteet, lääketieteellinen ja psykososiaalinen hoito, kuntoutus ja seuranta. Ja tästä oltiin hyvin pitkälti yksimielisiä siinä, että on hyvin tärkeä asia ja että tämä toteutuu kyllä täällä kakkosen ja ykkösen siinä jopa kaikkien kohdalla ja aina. Ja se on semmoinen, mistä ei missään näissä yksiköissä, mistä nyt keskusteltiin, niin tingitä, että se toteutetaan kyllä se hoitosuunnitelma. Eri asia oli se, että kuinka just niin kuin laadukkaasti ja että jossain paikoissa selkeästi hyvinkin niin, että se on yksityiskohtaisia hoitosuunnitelman tavoitteita ja asioita, jotka on siellä määritelty hyvin tarkasti ja asiakkaan kanssa yhdessä käydä ja päivitetysti ja jossain sitten vähemmän niin kuin ajantasaisesti, mutta se kuitenkin joka tapauksessa kaikissa tehdään ja on tärkeä asia. Ja tässäkin tavallaan ehkä on hassu tämä, että pitäisikö enemmän noudattaa, niin siinä mielessä ei ehkä enempää, että se noudatetaan, että se koettiin niin, että se on jo hyvällä mallilla kyllä, ainakin näissä meidän ryhmän yksiköissä ja kokemusten mukaan. Kolmas kohta tässä oli, että hoidon tukena voidaan käyttää hoitosopimusta, jonka tarkoitus on parantaa potilaan sitoutumista hoitoon ja hoitotulosta. Ja tästä käytiin sitten keskustelua siitä asiasta, että kun kaikissa tehdään hoitosopimus, missä nyt tässä keskusteltiin, että se niin kuin, ei ole kokemus siitä, että parantaako se vai ei, koska ei ole kokemus siitä, että sitä ei olisi sitä hoitosopimusta, joka on kanssa sit asettaa vähän ehkä hankalaksi tämän pohtimisen, ja sitten parantaako se vai ei, mutta sitten taas siinä mielessä esimerkiksi tuossa oli Vantaalta meillä hyvä esimerkki siitä, että kun siinä oikeasti käydään hyvin tarkkaan niin kuin asiakkaan kanssa yhdessä läpi ja tulee hyviä kysymyksiä, asiakas pystyy esittämään työntekijälle ja käymään näitä juttuja oikeasti läpi, niin kyllä sillä tavalla, vaikka ei olekaan kokemusta sitä, että ei sitä olisi, niin sitouttaa asiakasta hoitoon ja tekee sen selkeäksi, että mitkä on ne tosiaan yhteiset niin kuin tämmöiset pelisäännöt ja sen kyseisen yksikön aina sitten hoitosopimusta koskevat asiat, niin kyllä todettiin, että ykkösen tasolla toteutuu kaikilla ja tässäkin myös, niin pitäisikö enemmän, niin siinä mielessä ei, että sitä toteutuu jo kyllä tälläkin hetkellä hyvin pitkälti. Joo. Sitten tässä oli 2 kohtaa viimeisenä liittyen tähän näihin huumetesteihin, ja me oikeastaan käsiteltiin nämä kumpikin yhdessä kohdassa laajempana keskusteluna siitä, että miten ylipäätään nämä huumetestit sit toteutuu ja minkälaisilla periaatteilla ja minkälaisilla tavoilla, miksi niitä otetaan tai miksi ei oteta, mutta tämä
suositus tässä oli neloskohdassa niin, että huumetestit, testillä voidaan seurata päihteettömyyttä vieroitushoidon aikana. Testejä ei kuitenkaan voi käyttää ainoana hoidon onnistumisen seurantatapana. Ja tässä todettiin niin, että kaikilla seuloja ja huumetestejä kyllä käytetään, ja myös on hyvä ymmärrys pitkälti siitä muutamalla soraa. Sieltä oli näin, että jossain ei ole ehkä niin hyvin tietoa siitä, että ei voi olla ainoa, mutta kumminkin monessa yksikössä ja hyvin pitkälti on näin, ymmärtää se, että tosiaan niitä käytetään työkaluna eikä vaan ainoana seurantatapana, eli kakkosen mukaisesti ajatellen tämän toteutuvan asiakkaalla, että niitä esimerkiksi lastensuojelua tilanteessa käytetään enemmän ja on perusteltua näin, ja sitten haittoja vähentävässä hoidossa, missä ei vaikka asiakkaalla ole ollenkaan kotiainoksia, niin siinä se on vähemmän tarpeellista, ettei silloin niin kuin oteta vaan seulan ottamisen takia, vaan että se on jotenkin perusteltua ja pohdittua, että miksi ja minkälaisessa tilanteessa. Niin näin vastattiin sitten tähän. Tämä viimeinen kohta on tämmöinen hyvin pitkä hirviölause, mutta mä yritän sen täältä teille referoida. Huumetestit, varmistusanalyysi karsii pois väärät positiiviset ensivaiheen testien tulokset, minkä vuoksi seuraamukseen johtava positiivinen ensivaiheen seurantulos tulee aina varmistaa hyväksytyssä laboratoriossa massaspektrometrillä. Menikö oikein? Kiitos. Positiivisen seurantuloksen antanutta henkilöä ei tule leimata huumeen käyttäjäksi väärin perustein. Väärä positiivinen tulos on poistettava potilaskertomuksesta. Automaattiset immunologiset analysaattorit voivat antaa samanlaisia virheellisiä tuloksia kuin pikatestit, joten niillä ei voida varmistaa tuloksia. Ja tästä meinattiin ensin juuttua tähän väärän positiivisen tuloksen poistamiseen potilaskertomuksesta, mutta sitten todettiin, että se, kun niin ei toimita näissä yksiköissä, mistä keskusteltiin, poistettaisiin, vaan että sitten kun tosiaan tulee tämä uusi laboratoriotulos sinne, joka saattaa olla erilainen tulos kuin mikä on tässä pikatestissä, niin se kirjaus näkyy potilaskertomuksessa, joka tavallaan sitten itsessään osoittaa vääräksi sen aikaisemmin, mutta tämmöistä varsinaista ehkä kirjaamista niin, että aikaisemmin tulos oli väärä, niin ei hyvin pitkälti tehty korjaa, jos oli väärä, jossain tehtiin, niin siihen kirjattiin erikseen, mutta kuitenkin näin, että todettiin, että laboratuloksia, niin kun, että käytetään laborassa näitä seuloja valmistuksessa hyvin pitkälti kaikissa näissä yksiköissä, eikä luuta pelkästään sen pikatestiin, että se oli myös sellainen, mistä oltiin yhtä mieltä, ja että toteutuu ykkösen tasolla tätä poistamista lukuun ottamatta. Ja. Jees. Onko ryhmällä jotain sellaista, mitä haluaisi tähän vielä lisäillä? Tuleeko jotain erityisesti mieleen? Jees. Haloo. Nyt käytetään tätä vierestä. Varmaan on joku. Okei, ei. Joo, siis hyvä, kiitos tästä. Ja meillä olisi mahdollisuus ihan yhteen kahteen kysymykseen tässä kohdassa, ennen kuin mennään seuraavaan, mutta me voidaan myöskin tehdä niin, että me keskustellaan enemmän sitten lounan jälkeen ihan lopuksi kaikista yleisesti, mutta onko tähän liittyen joku kommentti, jonka nyt joku haluaisi sanoa tai kysyä, jakaa jotain? Okei, jos ei.